Vanhan Vaasan katua pitkin tänne Lumivaaran tielle. Tässä näin. Ei ole mitään ihmeitä tapahtunut. Kysyn vaan, että saako muuten sorarekalla ajaa 40 rajoitusalueella 60 tai 50. Saako muuten ajaa? Saako bussilla ajaa? Koulupussilla, jota Mustasaaren puolelta tulee paluukuljetuksena tai aamulla, niin saako niillä ajaa 4-50 Lumivaaran tiellä, jolla on 40 rajoitus? Saako muuten? Saako muuten sitten ympäristötyötä tekevillä rekoilla ajaa 40, 50, 60 Lumivaaran tiellä? Ja eikö voisi kuvitella, että ympäristötyötä tekevät rekat olisi vähän tämmöisiä enemmän vastuullisia kuin tämmöiset tavalliset rekat. Eikä ne valitti sen oikean reitin, eli vaan sen ohikulkutien tonne Mossenille. Eikö näin voisi kuvitella? Ihan niin kuin, kun ei tuu mistään täältä, tulee jostakin Kasitieltä tai Kolmostieltä. Ei ne tuu täältä Vanhasta Vaasasta tai muualta. Eikö näin voisi kuvitella? Ainakin mä voin kuvitella näin. On tämmöisiä ympäristötyötä tekeviä rekkoja, joka oikaisee täältä. Ei ole mitään järkeä. On lyhyempi reitti, kyllä joo, mutta hitaampi reitti, suuremmat palkkamenot, suuremmat polttoainekulut ja niin päin poispäin. Eihän mitään järkeä. Että tämmöisiä nämä on nämä meidän kuljetusyritykset. Joo, siinä tuli joku bussi, en tiedä. Se tuli Vanhan Vaasan katua, se ei tullut Lumivaaran tietä. Että... Joo, mennään Lumivaaran tielle, nyt katsotaan, niin kuin ei siellä mitään tapahtunut, se mä voin kertoa tässä, kunhan nyt vaan ajetaan läpi ja on nyt joku asia, mitä ajattelin kertoa tässä näin. Tässä on nämä suojatiemerkit, niin nämä on aivan vinksin vonksin. Mä oon ainakin 10 kertaa virkamiehelle ilmoittanut, että laittakaa ne nyt kuntoon. No ei tää ensimmäinenkään on, se on poikittain ja sitten tää suojatie loppuu tuonne ojaan. Mitään järkeä. Miksi ei siellä voinut tehdä levennystä? En tiedä. Sitten tuossa on tää nopeusnäyttö, niin se oli se aihe oikeastaan. Se on ollut kauan ja se on ihan hyvä siinä. Mutta joku rekka saa mun kiinni, mä jätän itse 40 saa hyvinkin mun kohta kiinni. Niin mä oon pyydänyt varmaan 2 tai 3 vuotta, että leikakkaa ne pensaat tästä pois, että se toimii. No nyt se toimii syksyllä, kun ne lehdet on pudonnut puusta pois. Se toimii aika hyvinkin, mutta kesällä se ei juurikaan toiminut. Kyllä saamatonta touhua. Ei voi muuta sanoa. Nyt se rekka on tuossa perässä, että ei taas olisi tullut 40. No tässä on suojatie saarekkeella. Sama juttu näin merkit on tässä vinksin-vunksin. Tuossa toi takimainen, niin kuin näette, niin näyttää ihan mihinkä sattuu. Aivan käsittämätöntä. Ei vaan saada kuntoon. Ei toi nyt ole rakettitiedettä laittaa semmoiset adapterit tonne, että niitä ei saa väärää asentoa. Mut se on jollakin Sitten tästä vietiin muuta suojatien saarekkeelta pois tänne vasemmalle. En tiedä kenenkään idea se oli ja mikä idea se oli, mutta se on tossa kadonnut, kun niitä pitäisi rakentaa lisää eikä ottaa pois. No tämmönen, ei niin kuin mä sanon, että mitään ihmeitä on tapahtunut, että kunhan nyt vaan päivittelin. Heippa! Ajakaa muuten varovasti, tulee liukkaat kelit ja pimeitä ja niin päin pois.